Kyllä sitä nykymaailmassa on kaikenlaista. Tännekin tuo käärietas osannut munansa tuoda. Norjalaisen Jänkä Kurpiaisen pessään, joka tietenkin on vähän varomattomasti Tarjosalle näytit laitettu. Mutta että kuitenkin. Siitä se alkaa vähitellen lappamaan sitten noita, jos se ensimmäisenä sitä avaa kuorensa, niin noita muita munia syytämään tuonne sivuun ja lokille. Ja pikkiriikkinen Kurpiainen saatana sitä syöttää. Siitähän tulee 10 kertaa suurempi siitä käestä kuin tästä Kurpiaisesta. No, mitä tähän osaa sanoa ennen? Kaiken maailman kotkotuksia ne käät keksii, kun pitää tänne asti tulla. Varmaan tullut jonkun rekan kyvissä, eihän tänne kehtoon lentämällä ennen tulla. Eikä tänne, kun ei lentokonetta tuu, niin se on tullut jossain tavaralaastissa. Pääsee munimaan. Joo. Mie kun tulin tullessa, niin entelisesti tuolla kurvissa ukko käki saatana kukkuu, jotta no onnistupa se rouva pääsi pyöräyttämään yhden pienokaisen tänne tulemaan. No, mennäpä tällä. Päivän jatkoja.